Pitäisikö Suomen ottaa jalkaväkimiinat takaisin käyttöön? Moni on varmasti pohtinut, miksi Suomi ylipäätänsä luopui jalkaväkimiinoista. Yksi syy oli kokemukset. Vuosien 1944–1949 välillä 205 siviiliä kuoli Pohjois-Suomessa miinoihin ja muihin räjähteisiin. Saksalaiset olivat siis Lapin sodassa kylväneet Lapin Koillismaan Kainuun täyteen räjähteitä. Vielä tänäkin päivänä Lapista löytyy joka kesä tuhansia räjähteitä. Mutta taustalla on siis kansainvälinen valtiosopimus, Ottawan sopimus, johon Suomi liittyi mukaan 25. marraskuuta 2011. Äänestyksessä perussuomalaiset ja 11 keskustan kansanedustajaa äänesti miinasopimusta vastaan. Kaikki muut puolueet, kokoomus, SDP, vasemmistoliitto, vihreät, RKP, kristillisdemokraatit, äänestivät sen puolesta ja osa keskustasta. Puolustusvoimat ovat viime vuosia asti sanoneet, että jalkaväkimiinoja tarvitaan. Mutta tilanne on muuttunut. 2022 tiedämme, että Venäjä hyökkäsi Ukrainaan ja nyt tänä vuonna on alkanut keskustelu. Myös puolustusvoimissa on puhuttu, että jalkaväkimiinat olisi tarve saada takaisin. Myös suomalaiset eduskuntapuolueet ovat alkaneet kääntymään miinojen puolelle. Kyllä minäkin alan olla sitä mieltä. Miettikääpä, miten pitkä maaraja meillä on. Miina olisi hyvin yksinkertainen puolustautumiskeino mahdollisesti idästä tulevaa vastustajaa vastaan. Eli kyllä meidän ehkä kannattaisi ne miinat ottaa käyttöön.